Hän oli suutari vanha ja lempeä mies. Hänen puotinsa koko kaupunki ties. Ja nyt hän jouluksi siivosi talossaan ja kertoi kaikille suurta uutistaan. Hän sanoi, mestari on tulossa kylään meille. Hän on ilmoittanut minulle sen varmasti. Mestari on tulossa tänään meille. Voiko jouluvieras olla enää parempi? Hän istui ikkunalle vierastansa odottamaan. Ja eipä aikaakaan kun oveen jo koputetaan. Hän ensin pettyy oven takana kun seisookin vaan köyhänainen lapsen kanssa aivan kohmeissaan. Hän sanoo, mestari on tulossa kylään meille. Istu hetkeksi ja oota häntä kanssani. Mestari on tulossa tänään meille. Kääri huopaan tähän paleleva lapsesi. Ei kuulu vieläkään nyt vierasta, vain luminen tie. Ja sitä pitkin astuu luokseen pummin mikäli. Hän pyytää suutarilta korpun palaa taskuunsa. Kun on nälissään yksin jouluaattona. Hän sanoo, mestari on tulossa kylään meille. Istu hetkeksi ja oota häntä kanssani. Mestari on tulossa tänään meille, ota tästä kuumaa keittoa nälkääsi. Ilta pimenee ja vierasta vain kuulu ei, ja vanha suutari jo astiat pöydästä vei. Ja vielä kolkuttelee oven juoppo naapuri, on avaimeni hukannut, en pääse kotiini. Hän sanoo, mestari on tulossa kylään meille. Istu hetkeksi ja oota häntä kanssani. Mestari on tulossa tänään meille. Jos jäät yöksi sijaan sinulle vuoteesi. Ja niinpä viimein menee vanha mies jo nukkumaan. Näkee unta, sanoo vieraalleen. Et tullutkaan. Vieras kertoo, olin luonas tänään kolmasti. Hyvää joulua ja kiitos sydämestäni. Mestari on tulossa kylään meille. Hän on ilmoittanut minulle sen varmasti. Mestari on tulossa tänään meille, voiko jouluvieras olla enää parempi? Mestari on tulossa kylään meille, hän on ilmoittanut minulle sen varmasti. Mestari on tulossa tänään meille, voiko jouluvieras olla enää parempi?